Aleksi Mustonen, ensinnäkin tervetuloa kerhoon. Kun siirto varmistui, niin mitkä sulla oli ensitunnelmat? Kiitos. Oli hyvät tunnelmat ja odottavaiset totta kai, että oli hienoa, että pääsi nyt jo tulemaan tänne. Sopimushan kantaa vuoteen 2024 saakka ja pääsit varkaana tälle keväälle mukaan. Oliko helppo päätös tehdä pidempi sopimus HPK:n kanssa? Oli, että totta kai, että täältä tuli kiinnostusta ja oli itsekin kiinnostui tänne kohtaan, että oli helppo hoitaa asiat maaliin asti sitten. Olet pelannut HPK:ta vastaan tällä kaudella useamman kerran. Minkälainen mielikuva sinulla oli kerhosta joukkueena ennen kuin tulit tänne? No hyvä joukkue, että liikkuu paljon ja tekee paljon töitä, että siihen pitää itsekin päästä mukaan. Että aina oli vaikea pelaa kerhoa vastaan ja on hyvä nippu täällä. Joo. Kuten itsekin sanoit, niin joukkue on työteliäs ja pelaa tiivistä viisikkopeliä. Onko tuollaisen pelitavan helppo sopeutua? No kyllä mä ainakin itse tykkään siitä, että paiskitaan hommia ja luistellaan paljon, että se on ainakin itsellä vaan se vahvuus. Ja pitää vaan nyt päästä itse kiinni siihen, että on ollut vähän vähemmän peliaikaa tällä kaudella, niin vähän jalka oli vähän tukkonen tosiaan pelissä, mutta kyllä mä uskon, että se aukeaa tästä vielä. Keskiviikkonahan peli Kuopiossa ei mennyt joukkueellakaan ihan suunnitelmien mukaan, että mitä siitä pelistä pitäisi parantaa? No pitää siinä mitä juteltiin vähän siinä, että pitää vähän liukuvaiheet saada pois ja tehdä enemmän töitä ja olla tiiviimpi siinä, niin silloin päästään paremmin hyökkää ja paremmin päästään puolustaakin. Joo. Pakka on aika tiivis tuossa playoff-viivon molemmin puolin ja muun muassa Tepsi taistelee noista samoista paikoista. Tässä on enää kohdallinen pelejä jäljellä, niin playoffeja, niin rupeako jo pikkuhiljaa tuntuu siltä, että playerit on alkamassa? No kyllä se alkaa ulkoon, alkaa olla aika hieno ilma, että aurinko paistaa ja keväthän on hieno aika, niin kyllä sitä aika odottavaisin mielellä ollaan tässä näin. Hienoa. Sä et ole vielä näissä peleissä pelannut, mutta tosiaan Tepsin kanssa on kahdessa viime pelissä menty varsinaisen peliajan yli. Minkälaista ottelua odotat perjantaina? No kova peli tulee, että sielläkin on työteliäs joukkoja ja taitavia pelaajia, niin kyllä siinä työnteon määrä aika isossa kuvassa siinä pelissä. Kun pitää enemmän töitä, niin tulee todennäköisesti voittaa se peli. Joo. Mitäs me voidaan odottaa Aleksi Mustoselta tänä keväänä, että minkälainen pelimies HPK on tullut? No kyllä mä yritän tuoda omia vahvuuksia, saada sitä hyökkäyspeliä paremmaksi, tehdä paljon töitä ja auttaa joukkueet menestyä. Ensimmäinen kerta uuden kotiyleisön edessä nyt perjantaina. Mitä haluaisit sanoa fanille, joka tässä nyt vielä harkitsee lipun ostamista ja pelien tulemista? No totta kai kannattaa tulla katsoa peliä, että on hyvää lätkää. Viimeksi viime viikonloppuun täällä katsoin muutaman pelin katsomassa, niin oli kyllä hienoa lätkä ja hyvä tunnelma, että kannattaa tulla paikan päälle. Kiitos Aleksi ja tsemppiä peliin. Kiitos.